No niin, hyvää iltaa kaikille. Olen Elina Saksala, Käpylän kirjastoyhdistyksen puheenjohtaja. Ja tässä ennen kuin aloitellaan illan teemalla, niin ajattelin pari sanaa sanoa tulevasta. Eli 2 viikon kuluttua tiistaina on Minna Kant-ilta. Ja silloin meidän vieraaksi tulee Kaarina Hazard, joka sai vuosi sitten Minna Kant-palkinnon, joka vuosi annetaan tämmöinen palkinto henkilölle, joka on samaan tyyliin äänekkäästi ja vaativasti puhunut ajankohtaisista tai tämmöistä yhteiskunnallisista ongelmista julkisuudessa tavalla tai toisella. Ja toinen vieras on Suvi Ahola, toimittaja, kirjailija, joka julkaisi helmikuussa teoksen, mitä Minna Kant todella sanoi. Eli mielenkiintoinen ilta siis tulossa. Ja sitten viimeinen tämän syksyn ilta on 17. päivä joulukuuta. Ollaan jouluisissa tunnelmissa. Tulkaa glögille ja piparille. Ja meillä on silloin runoilijavieraita, eli Marja-Leena Mikkola ja Satu Koskimies jututtavat Juuli Niemeä ja Sanna Karlströmiä. Huh, mikä ongelma aina muistaa nimet. Mutta silloin ollaan tosiaan tämmöisissä runoissa, runomaailmassa, kynttilän valossa. Älkää peljästykö, kirjaston ihmiset, ei ole elävää tulta. Ja tosiaan vähän lämmikettä vielä lisäksi. Ensi vuonna Käpylä täyttää 100 vuotta ja silloin me ollaan koottu tämmöistä erikoisohjelmaa, jossa on mahdollisimman paljon Käpylää ja käpyläläisiä kirjailijoita esillä. Kevään ohjelmissa on 4 peräti sellaista kirjailijaa, jotka ovat täällä asuvia tai asuneita. Faktaa, fiktiota, runoja, sarjakuvia, nuorten ohjelmaa, kaikenlaista, hyvin monipuolista ohjelmaa ja sitä jatketaan sitten myöskin syksyllä. Ja nämä joulukuun illoista vielä sen verran sanon, että silloin on aina tämä perinteinen joulukalenteri, elävä joulukalenteri tässä kirjaston portailla ennen meidän iltojen alkua. Eli aloitamme tässä noin 10 yli aina näissä 2 joulukuun illassa. Mä laitan tästä tämän nimilistan kiertämään. Kuitatkaa läsnäolonne, pistäkää se kiertää tästä ylös ja tuolta taas alas, niin saadaan kaikkien nimet talteen. En sano sähköposti. Niin ja sähköposti sinne sitten, jos teille ei vielä tule meidän tiedotteita. Ja saa ruksata, jos ette ole jäsen, niin että haluatte jäseneksi. Jäsenmaksu on ollut vielä tänä vuonna ainakin 10 euroa ja tulkaa yhdessä päättämään sitten ensi vuoden jäsenmaksusta helmikuisessa vuosikokouksessa. Tänään ollaan sitten hyvin ajankohtaisen aiheen parissa, eli vapiseva Eurooppa. Joka päivä kuullaan uutisia Euroopasta ja Antti Ronkainen ja Juri Mykkänen ovat koonneet tämmöisen kirjan, jossa on useita kirjoittajia eri näkökulmista tämän päivän Euroopan kehityksestä ja tapahtumista ja kriiseistä. Tervetuloa Antti. Ja Anttia haastattelee Jarkko Eskola. Ole hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Mun täytyy aloittaa sen verran tässä itsestäni, Jarkko Eskola, ja olen tämän kirjastoyhdistyksen hallituksen jäsen, ja niin kuin hallituksen jäsenet joutuu tämmöisiin tehtäviin, jossa haastatellaan, vaikka eivät olisikaan eksperttejä näillä alueilla, mistä kirjat oikeastaan tulee. Ja mun täytyy niin kuin alustukseksi sanoa, että kun mä tätä kirjaa ryhdyin lukemaan, niin mä luin sen ensimmäisen kerran ja totesin, että oho, enpä tainnut oikein päästä perille vielä, mistä on kysymys kaikista. Mutta sitten kun mä luin toisen kerran, niin mä aloin ymmärtää jo, mitä monipuolinen niin kun asiantuntijoukko oikeastaan oli pyrkimässä sanomaan. Ja koitamme nyt tänään varmasti sitten selventää sitä. Meillä on tämmöinen, sanoisiko,
sukupolvinen niin kuin eroavaisuus. Itse olen siis nyt jo 80-vuotias ja ollut eläkkeellä tuolta 2003 alkaen, mutta sitä ennen olin hyvinkin aktiivisesti mukana Suomen EU-politiikassa sen vuoksi, että sosiaali- ja terveysministeriön ylijohtajana ja osastopäällikkönä jouduin vastaamaan sosiaali- ja terveyspolitiikasta siltä osin, kun EU siihen vaiheessa vielä puuttui. Ja se oli kokemus, eli matkailu Brysseliin oli kuitenkin aika ahkeraa, ja kun oma osastoni vastasi varsin laajasta alueesta, niin olinpa siellä ministerin kanssa keskustelussa Itämeren silakoista ja kemikaaliongelmista ja kaikista muistakin tällaista asioista, että ei se ollut ihan pelkkää terveyspolitiikkaa. Eli siis jonkinnäköinen minullakin on kuva siitä, mitä oli EU-politiikka henkilökohtaisella tasolla. Nyt kun me lähdetään liikkeelle tässä, niin mä ajattelin, että Antti ensin vähän esittelee itsensä ja miksi tämä kirja oikeastaan syntyi. Ja sen jälkeen vaihdamme muutaman sanan siitä, mikä tämä EU oikeastaan on, mistä se on lähtenyt liikkeelle ja mitä varten se tällä hetkellä on sitten semmoisessa tilanteessa, missä aletaan puhua sen jo vapinasta. Ja pääsemme niihin aiheeseen sitten sen jälkeen, mutta Antti, jos sä viitsit nyt ensin kertoa hiukan itsestäsi ja sen jälkeen vähän, miten tämä kirja oikeastaan syntyi. Hallo. Yes. Kiitoksia ensinnäkin kutsusta ja oikein mukava huomata, kun katsoin teidän ohjelmaa, että teillä on aktiivisesti täällä keskustelua ja oli erittäin otettu, että pääsin mukaan tähän. Ja tosiaan tämä vapiseva Eurooppa, niin tätä nyt ei sinänsä ole mainostettu, mutta se nimi on viittaus tähän Siri Hustvedtin kirjaan Vapiseva nainen, jossa tämmöinen korkeasti koulutettu akateemikko yhtäkkiä löytää outouden sisältään ja alkaa tutkia sitä, että mistä tämä vapina ja outous sitten johtuukaan. Hän ei hallitse niin kuin sisäistä outouttaa siinä. Ja tässä kirjassa on vähän samanlainen idea, että jotain outoa tapahtuu Euroopassa, eikä oikein vielä ymmärretä, että mitä se oikein on. Ja tätä tosiaan, tässä on semmoinen taustalla oleva idea, että mä oon siis väitöskirjatutkija Helsingin yliopistolta, ja oon tohtorikoulussa, niin siihen kuuluu tämmöinen 5% opetusvelvollisuus, ja mä sain vastuulleni Euroopan politiikan nykyvirrat-kurssin pitämisen, joka oli erittäin mukava tehtävä, ja sit mä kysyin sinne luennoimaan niin kuin eri alojen asiantuntijoita, ja sitten se kurssi pidettiin pari vuotta sitten, niin mä samalla kysyin näiltä luennoitsijoilta, että kun, jotka olivat siis näitä hyvin pitkälle samoja luennoitsijoita kuin tässä kirjassa, että kysyin heiltä, että haluaisitteko kirjoittaa joko luentonne tämmöiseksi lyhyeksi esseeksi, ei niinkään tämmöiseksi vertaisarvioiduksi artikkeliksi, vaan tämmöiseksi meneviksi esseiksi, ja sitten saatiin tarpeeksi kirjoittajia, ja aika nopealla aikataululla sitten loppujen lopuksi puskettiin tämä ulos, ja tämä julkaistiin siis ennen eurovaaleja, että me haluttiin tällaisena tutkijoiden tämmöisenä moraalisena puheenvuorona tuoda jo ennen eurovaaleja nimenomaan tätä vapisevuutta ja Euroopan politiikan kaaosta esiin. Sitten nythän oli vähän hassu vaalivuosi, kun oli eurovaalit ja eduskuntavaalit kuukauden säteellä, ja sitten moni niistä asioista, mitä olisi pitänyt puhua jo eduskuntavaaleissa, koska Suomen kantaa Eurooppa-neuvostossa on se, joka on tärkeämpi. Eurooppa-neuvosto on tavallaan Euroopan parlamentin ylähuone tai senaatti, jossa kaikki suuret päätökset integraatiosta tehdään, niin Eurooppa-politiikasta olisi pitänyt puhua eduskuntavaaleista, mutta sitten vähän hassusti ne kuitenkin kaikki keskustelu käytiin näissä eurovaaleissa. Mutta haluttiin tuoda tämmöinen tutkijoiden näkemys Euroopan unionin ja Euroopan talous- ja rahaliiton näistä nykyisistä kriiseistä. Ja tämä vielä taustalle, että se kurssi, mitä mä pidin ja tulen pitämään nyt taas tammi-helmikuussa uudestaan, niin
se on tosiaan Euroopan politiikan nykyvirrat ja sen kurssin idea on se, että pyritään tarjoamaan opiskelijoille ymmärrys, että kun he lukevat vaikka sanomalehteä tai katsovat uutisia, niin he näkevät näiden uutisten läpi ja kykenevät ymmärtämään näitä pohjavirtoja ja myös kyseenalaistamaan lehdistössä olevia yleisiä tarinoita tai sitä, että miten nämä asiat on esitetty. Pääsisi vähän pintaa syvemmälle ja voisi kriittisesti analysoida eri aiheita. Mutta että siinä oikeastaan se tarina, että se liittyi kurssiin ja sitten kurssin perusteella tehtiin. Ja sitten tässä on myös yksi käännösteksti, tämä ensimmäinen, Ivan Krastev, joka on tällä hetkellä ihan johtavia eurooppalaisia ajattelijoita, joka on käsitellyt tätä Eurooppaa. Mutta ei siinä sen kummempaa. Ja se julkaistiin ja nyt on seuraava kurssi. En tiedä, siitä ei ehkä tule mitään kakkososa. Mutta mukavaa, että on kiinnittänyt huomioon ja tännekin pääsin puhumaan tästä. Kiitos Antti. Mä ajattelin, että nyt muutama sana sanotaan kuitenkin tästä Euroopan kehityksestä, jotta niin kuin päästään siihen kysymykseen oikeastaan, johon tämä kirja pyrkii vastaamaan, että mitä varten tällä hetkellä ollaan niin kuin tällaisessa vähän erityisessä ongelmassa, jota voidaan jo viitata sanoilla vapiseva Eurooppa. Kun lähdetään Euroopan unionin perustamisen tai sen taustoihin, niin ainakin kannattaa aina muistaa, että toisen maailmansodan jälkeen, siis nyt jo reilut 75 vuotta sitten, niin koko ongelma 1900-luvulla oli eurooppalainen sisäinen kahtiajako ja taistelut ensimmäisestä maailmansodasta lähtien. Ensimmäinen maailmansota itse asiassa on tietenkin tämän toisen maailmansodan niin kuin aiheuttaja. Taikka sen rauha, voisi sanoa, että taikka rauhattomuus, joka siitä syntyi. Ja kun lähdettiin toisesta maailmansodasta eteenpäin, niin ajatus oli, että eikö nyt päästä jonkinnäköiseen rauhan aikaan. Ja ajatelkaa, että me olemme nyt olleet siis 75 kohta 80 vuotta rauhan ajassa, joka on niin kuin pisin aika, joka Euroopassa on ollut moneen vuosisataan tällainen rauhan aika. Eli tässä onnistuttiin niin kuin jollakin merkittävällä tavalla, ja sen lähtökohtana oli tietysti se, että kun sodan jälkeen oli jaettu Eurooppa kahtia, kun Itäblokin maat olivat Venäjän tai Neuvostoliiton kumppaneina, ja länsi oli sitten taas voittajavaltioiden, Ranskan, Englannin ja Yhdysvaltojen tukialueena, niin tästä piti lähteä liikkeelle siitä, että tämä rikkoutua Eurooppa pitää saada rauhanprojektinsa sitoutumaan niin, että Saksan ja Ranskan välinen keskinäinen jatkuvasti voimassa ollut niin kuin kiista saadaan sovittua. Eli Reinin yli pitää pystyä kulkemaan niin, että se silta on pysyvästi niin kuin avoin. Ja se lähti liikkeelle siis tämmöisellä ajatuksella, että pistetään teollisuus kiinni ensin. Teräs- ja hiiliteollisuus yhdistettiin ja saatiin siitä niin kuin tämmöinen unionin pohja liikkeelle. Sitten laitettiin atomiteollisuus ja muita tällaisia, että nämä unionista lähti. Euroopan unioni syntyi tällaisen koaliition pohjalta. Ja sen jälkeen synnytettiin sitten kuuden maan yhteisprojekti, josta sitten tuli EU:n poliittinen yhteistyöryhmä. Sanotaan, että puhutaan single marketista, joka tuli 1960, koska se oli 1962 vai koska se oli. Ja siltä pohjalta alkoi Euroopan unionin, Euroopan yhteisöjen kehitys, joka sitten muuttui Euroopan unioniksi vasta 1992 Maastrichtin sopimuksen jälkeen. Ja minusta niin kuin on tärkeä muistaa, että tämä lähti siis puhtaasti niin kuin yhteistyö- ja rauhanprojektina, ja sellaisena se täytyy muistaa koko aika olevan. Ja sen laajennus on ollut hyvin portaittainen, siis kuusi maata ensin, sitten kolme maata lisää tuli, ja silloin tuli
72 tuli Englanti, Tanska ja Irlanti. Ja täytyy muistaa, että kun Englanti tulee siis 72, niin se merkitsee sitä, että Euroopassa Ranskan silloin presidentti on syrjäytetty. Eli Charles de Gaulle, joka siihen saakka oli vastustanut Englannin kytkemistä mukaan tähän, oli väistynyt ja hänen jälkeensä Englanti vasta pääsi jäseneksi. Ja sitten tullaan melkein 13 vuotta eteenpäin, jolloin jo on syntynyt Euroopan unioni, ja silloin tähän yhdeksikköön tulee mukaan Itävalta, Ruotsi ja Suomi 1995, jolloin on 12 maata. Ja sitten syntyy vielä jatkokeskustelut, ja sitten tulee Kreikka, Espanja ja Portugali, on 15 maata, ja sitten tulee suuri koaliittio 2005, jolloin tulee 10 maata lisää, on 25 maata, ja vielä 3 maata, ja sitten ollaan tässä 28, joka on tämän hetken määrä, ja nyt siis Brexit, eli Englanti on poistumassa tästä yhteisöstä. Eli tämä on suunnilleen se kuvio, joka tässä on syntynyt, ja nyt erää tavalla, kun Berliinin muuri sortui 30 vuotta sitten, niin Antti, voit vähän kertoa, mitä sen jälkeen tapahtui siinä. Kiitos. Nythän oli tosiaan 2 viikkoa sitten, oli Berliinin muurin murtumisen 30-vuotispäivä, ja oli itse asiassa, näille politiikan tutkijana on aina hauska katsoa, että miten asioista puhutaan, niin oli itse vähän yllättynyt, kun Berliinin muurin murtumisen 30-vuotispäivänä niin Suomen oikeistolaiset puolueet, esimerkiksi kokoomus, nosti sinä päivänä tämän uhkan joulukirkolle ja enkeli taivaalle esiin, eikä niinkään, vaikka olisi ollut tämmöinen historiallinen hetki niin kuin joka suunnasta haukkua sosialismia ja vasemmistoa ja kertoa vapaan markkinatalouden ilosanomaa ja Euroopan integraation riemujuhlaa, niin sitten kuitenkin valittiin tämä joulukirkko ja se, että miten sitä joulukirkkoa nyt oikeusasiamies uhkaa tällä kirjauksella, joka varmaan myös kertoo tästä kehityksestä, että mitä tässä 30 vuoden aikana on mennyt, että tämmöinen vahva ideologinen vastakkainasettelu on jotenkin korvautunut tällaisella kulttuurisodalla ja sillä, että minkälaisessa ympäristössä tällä hetkellä eletään. Ja se oli oikeastaan todella hätkähdyttävä mun mielestä, että Suomen oikeistolaiset puolueet ei tätä tilaisuutta tämän enempää käyttänyt hyväksi, koska kuitenkin taistelu historiasta on myös taistelu hegemoniasta ja niin edespäin. Mutta tosiaan se, että Berliinin muuri murtu ja sitten tapahtui tämä Berliinin muurin murtuminen ja sen jälkeen, kun tapahtui hyvin nopea yllättävä Saksojen yhdistyminen. Itse asiassa ilmeisesti Saksa, täällä on varmasti ihmisiä, jotka tämän vaiheen tuntee paljon paremmin kuin minä, voitte korjata ja lisätä, mutta että se Saksojen nopea yhdistyminen niin yllätti saksalaiset itse, ja ilmeisesti toi François Mitterrand oli ainoita, jotka näki tämän jo 80-luvun alussa ja ajoi sitä kohteen, että Saksat tulevat jossain vaiheessa yhdistymään, kun taas Saksassa sitten siihen ei niinkään uskottu. Mutta sitten se, että kun Saksat yhdistyi, niin Ranskan intressi oli se, että pitää varmistaa se, että tämä uusi yhdistynyt Saksa on sitoutunut Eurooppaan. Ja mikä siihen luotiin instrumentiksi, niin vähän niin kuin tässä tämä taloudellinen yhteistyö toisen maailmansodan jälkeen, niin Ranskassa ajateltiin ja laajemmin Länsi-Euroopassa, että pyritään luomaan tämä yhteisvaluutta euro, jolla sidotaan Saksa lopullisesti Eurooppaan. Ja sitten se prosessi, että kaikki tapahtui siis hyvin nopeasti, että 90 tapahtui yhdistyminen ja jo vuonna 92 kirjoitetaan Maastrichti-sopimus. Mikä siinä on merkittävää on se, että Saksa saneeli tämän yhteisvaluutta-euron institutionaalisen rakenteen. Minkälainen Euroopan keskuspankista tulee, kuinka itsenäinen siitä tulee,
minkälaiset kriteerit maille, tämmöiset taloudelliset kriteerit asetetaan, mitkä on ne taloudelliset perusperiaatteet, minkälaista finanssipolitiikkaa pitää harjoittaa. Ja Ranskassa taas ajateltiin, että oikeastaan ihan sama, että mitkä ne ehot on, mutta että jos me esimerkiksi päästään Bundesbankin vallasta ja Deutsche Markista, niin ainakin, että vaikka Saksa määrää meidän puolesta, niin ainakin se Euroopan keskuspankki tullaankin tekemään samanlaiseksi kuin Bundesbank, niin ainakin tämän uuden Euroopan keskuspankin pitää ottaa huomioon myös muu Eurooppa, kun sitä ennen Bundesbank oli tehnyt täysin politiikkaa vaan saksalaisista intresseistä käsin. Mikä on merkittävää tässä Maastrichtin sopimuksessa ja siinä kompromississa on tosiaan se, että Saksa sai tämän institutionaalisen kehikon enimmäkseen, melkeinpä kaikki. Euroopan keskuspankista tehtiin tämmöinen uusi versio Bundesbankista ja niin edelleen, mutta mitä Ranska sai, niin oli se, että kun Saksa on ajatellut Euroopan integraatiosta aina, että konvergenssi, eli taloudellinen yhdentyminen pitää tapahtua ennen kuin tapahtuu integraatiota. Et maiden pitää olla samanlaisia ja tasa-arvoisia ennen kuin voidaan mennä syvemmälle integraatioon. Ja sitten taas Ranskassa on ajateltu, että integraation prosessi, joka itsessään luo tätä konvergenssia ja yhdentymistä, niin mitä Ranska sai tässä Maastrichtin sopimuksessa, niin siinä lyötiin kiinni nämä päivämäärät, että miten edetään eurossa ensimmäisestä vaiheesta toiseen ja toisesta vaiheesta kolmanteen. Ja sinne tosiaan päätettiin, että 1999 vuonna otetaan käyttöön euro tilivaluuttana, 2002 setelit ja kolikot lasketaan liikkeelle ja korvataan nämä kansalliset valuutat, joka ei olisi ikinä käynyt Saksalle, jos Saksa olisi saanut päättää tämän integraation aikataulun. Eli yhteenvetäen, eli Saksa määritti tämän tavallaan integraation suunnan, se minkälaiset instituutiot tulee, ja sitten Ranska määräsi tahdin. Ja tämä on niinku se perusasetelma tähän Berliinin muurin murtumisen jälkeiseen integraatioon. Ja mikä tässä kirjassa tulee sitten taas esille, että me tosiaan pyydettiin näitä kirjoittajia, ja niiden luentojen perusteella sitten pyydettiin muutamia ulkopuolisia kirjoittajia tähän niinku omien alojensa asiantuntijoita, ja sanottiin, että saatte kirjoittaa lempiaiheistanne ja tutkimuskysymyksistänne ihan vapaasti näitä esseitä, eikä annettu mitään ohjeita sinänsä, niin mikä on yhdistävä tekijä näissä teksteissä, mikä tulee esiin, kun niitä sitten alettiin lukemaan läpi, on se, että kuten toisen maailmansodan jälkeen ja kuten Berliinin muurin murtumisen jälkeen, niin se oli nimenomaan taloudellinen yhteistyö, joka ohjasi tätä maiden yhteenliittymistä. Mutta että missä kriiseissä tällä hetkellä ollaan, niin näissä eri esseissä tulee esiin se, että se poliittinen yhteistyö ja poliittinen yhteisö ja sen luomisprosessi on niinku unohdettu, erityisesti Berliinin muurin murtumisen jälkeen, että kaikkea on ohjannut oikeastaan tällainen nimenomaan tämmöinen talousfiksaatio ja semmoinen solidaarisuus, Euroopan maiden solidaarisuus, paitsi esimerkiksi eurokriisissä tuli esiin etelän ja pohjoisen välinen solidaarisuuden puute ja nyt sitten pakolaiskriisissä 2015 idän ja lännen välinen solidaarisuuden puute. Ja tämä oli se asia, mikä nousi näistä esseistä esiin. Että se on tämä Euroopan unioni ja Euroopan talous- ja rahaliitto on olleet liikaksi tämmöistä taloudellista yhteistyötä, vaikka se lähtökohta oli, kuten toit esiin, niin semmoinen, että tällä taloudellisella yhteistyöllä pyrittiin estämään Saksa ja Ranska ajautuminen toisiaan vastaan niin kuin kolmanteen maailmansotaan. Niin ja myös jos katsotaan vaikka, jos luetaan Jack Delorsin muistelmia tai niitä, jotka oli Maastrichtissa neuvottelemassa, niin se oli tietoista, että kaikki poliittiset kysymykset, poliittinen yhteistyö, finanssipolitiikkaan liittyvät kysymykset, niin ne lakastiin sivuun, koska oli tärkeää, Ranskalle oli tärkeää luoda tämä euro, ja se ei olisi taas onnistunut, jos näihin niin kuin vaikeampiin kysymyksiin oltaisiin menty. Ja tämä on se suuri ongelma tällä hetkellä, missä me ollaan Euroopassa, että tämä poliittinen yhteisö, finanssipolitiikka, solidaarisuus ja kaikki nämä kysymykset on ratkaistava. Ja tavalla tai toisella niihin pitää vastata tulevina vuosina tai tulevina vuosikymmeninä. No joo, siis tämä kirjahan käsittelee oikeastaan niin kuin talouskriisiä, jos näitä kriisikysymyksiä aloitetaan talouskriisiä.
pakolaiskriisiä, pakolaispolitiikan aihetta, oikeusvaltiokriisiä, poliittista kriisiä ja institutionaalista kriisiä. Eli nämä on niin kuin lähes nämä viisi erilaista niin kuin kriisin poikasta tässä käsittelyssä, ja erillä tavalla voitaisiin niin kuin lähteä hiukan puimaan jokaista näistä vähän erikseen, koska ne kulkee erää tavalla toistensa peräkkäin ja toisiansa sitten tukien samalla. Ja ehkä näistä ensimmäinen, siis ehkä tämmöinen eurooppalaisen niin kuin yhteisön ikään kuin tämmöinen niin kuin paras kohokohta ikään kuin tämmöisellä kehityksellä oli siis se euforia, joka lähti oikeastaan siitä Saksojen yhtenäistymisestä, vaikka näin sanotkin, niin Mitterrandhan oli hyvin varovainen, eikä olisi halunnut välittömästi silloin tapahtuman täyhtiöstä, ja Thatcher vastusti voimakkaasti niin kuin Saksojen yhtymistä, mutta siitä huolimatta Kohli vei sen läpi. Näin sinne tapahtui kuitenkin. Sitten tämä euforia, joka vallitsi siinä, kytkeytyi tietysti myöskin siihen, että nämä Itä-Euroopan tai Keski-Euroopan maat, jotka olivat vapautuneet kommunismista, niin niiden talouden kehitys piti saada niin kuin tällainen liberaalisen Euroopan talouskehityksen kelkkaan mukaan. Ja siinä kai voi sanoa, että oli ensimmäinen todellinen kriisi, koska siinä epäonnistuttiin aivan selvästi. Voitko siitä sanoa jotakin? Joo, tässä kirjassa tosiaan kaksi ensimmäistä tekstiä. Toinen on Ivan Krastevilta, joka käsittelee pakolaiskriisiä, ja sitten seuraava on Katalin Miklossilta, joka on tätä itälaajenemista ja sen jälkeistä kehitystä. Ja todellakin Ivan Krastevilta oli just, häneltä on tullut uusi kirja, missä hän tuo itse asiassa aika hyvällä tavalla esiin sen, että mitä siellä Itä-Euroopassa tapahtuu. Että oli ollut pitkä kylmä sota, jossa Länsi-Euroopasta oli huudettu koko ajan, että tulkaa tänne meidän luokse. Ja sitten kun Neuvostoliitto romahti ja sitten nämä alkoi hakemaankin paikkaansa, niin itä-eurooppalaiset ei kuitenkaan ollut tasavertaisia länsi-eurooppalaisten kanssa, vaan lyötiin tämmöinen pitkä lista asioita eteen, mitä pitää täyttää. Ja sitten se kokemus, semmoinen, että haaskattiin tavallaan se momentti Itä-Euroopassa, ja tuli semmoinen kokemus, että ollaan, niin kuin, miten sanotaan, toisen kerroksen väkeä. No. Ja sitten samalla tavalla kuin oli ollut Moskovassa, että oltiin esitetty vaan olevamme lojaaleja, niin näistä Kööpenhaminan listoista tuli tavallaan tämmöinen minimivaatimukset, vaan Katalin Miklossi käy erittäin hyvin tässä tekstissä läpi, että miten se momentti ja semmoinen liberaali edistysmielisyys, se momentti vaan menetettiin siinä, kun alettiin laittaa näitä minimivaatimuksia. Ja hän viittaa siihen, että Itä-Euroopassa tuli ikään kuin tämmöinen, Länsi-Eurooppa halusi koko ajan niin kuin taloudellisia etuja sieltä itselleen poimia, ja siitä tuli niin kuin tämmöinen tytäryhtiöiden niin kuin maa, jota käytettiin hyväksi vain kaupallisessa tarkoituksessa. Ja se poliittinen niin kuin integraatio, joka olisi pitänyt tapahtua, ja demokratian kehittyminen, niin sen uskottiin tapahtua tämän ohella, mutta eihän se näin tapahtunut, koska siellä ei ollut oikeastaan demokraattista pohjaa ollut olemassakaan. Joo, tämä Miklossilla on hyvä argumentti tässä, että täällä Itä-Euroopassa on vuosisatoja kehittynyt esimerkiksi tämmöinen konservatiivinen perinne, jossa tärkeämpää on vahva valtio eikä niinkään yksilö, kun taas sitten Länsi-Euroopassa on kehittynyt tämmöinen liberaali ihanne oikeusvaltiosta ja yksilön etuoikeuksista, ja tavallaan tässä itälaajenemisessa Länsi-Euroopassa suljettiin silmät tältä, että näiltä vuosisataisilta perinteiltä ajatettiin vaan, että kun maassa on vapaa lehdistö ja vapaa oikeuslaitos ja monipuoluejärjestelmä ja vapaat vaalit, niin nämä perinteet sinänsä muuttuisi siinä kaikessa, ja uskottiin siihen vähän niin kuin tälleen ranskalaisesti, että integraatio itsessään luo, niin kuin
luo tätä yhdentymistä. Ja sitten, että kun huomattiinkin pakolaiskriisin jälkeen, että ei se nyt ihan näin menekään, ja sitten mikä se kaikki kehitys siinä on ollut, niin havahduttiin siihen liian myöhään. Että se on sitten tietenkin laajempi kysymys siitä, että kuinka tietoisesti vaan ei kiinnitetty siihen huomiota, ja kuinka, että kuinka jotenkin harhaisia ne toiveet on olleet siitä tämmöisestä poliittisesta yhdentymisestä. Mutta mitä tulee vaikka nyt tähän keskusteluun oikeusvaltioperiaatteesta ja näistä oikeusinstrumenteista, mitä tähän seuraavaan EU:n 7-vuotisbudjettiin ollaan tekemässä, niin se on sinänsä, että jos ajatellaan, että on vaikka näitä EU:n koheesiorahoja ja sinne lisätään sitten yksi pykälä, että jos et kunnioita oikeusvaltioperiaatetta tai että näitä rahoja käytetään korruptioon, niin niitä voidaan vetää pois, niin että onko tämmöinen yksi rahoitusinstrumentti ja uhka koheesiorahojen poisviemisestä sinänsä vielä semmoinen asia, mikä saa nämä Itä-Euroopan ja Länsi-Euroopan nämä perinteet sinänsä yhdenmukaistumaan, tämmöinen keppiajattelu, että se ongelma on paljon syvempi ja vuosisataisempi kuin mitä viimeiset 10-20 vuotta tässä on tapahtunut. Ja sitten toinen asia, mikä on erittäin hyvä huomio tässä, on Ivan Krastevin tämä ihan ensimmäinen teksti, missä hän tuo esiin sen, niin kuin, että mistä maahanmuuttovastaisuus esimerkiksi Itä-Euroopassa nousee, niin että kun Berliinin muuri murtui ja Itä-blokki hyvin nopeasti lähti integroitumaan länteen, niin tämä liberalismi sinänsä epäonnistui. Ja nämä Itä-Euroopan maat ei mitenkään yhtäkkiä nopeasti vaurastuneetkaan samalla tavalla kuin Länsi-Eurooppa, eikä heistä tulleet näistä itä-eurooppalaisista Länsi-Euroopan kaltaisia varallisuudessa. Mitä siitä seurasi oli se, että nuoriso lähtikin Itä-Euroopasta muuttamaan Länsi-Eurooppaan. He saavuttivat sen paremman elintasoa ja paremman niin kuin, tai länsi-eurooppalaisen elämän muuttamalla pois. Ja sitten mennään vuoteen 2015, tulee pakolaiskriisi. Niin tässä on tämmöinen demografinen romahdus ollut taustalla. Ja sitten aletaan tuomaan, ja tulee pakolaiskriisi ja sitten Euroopan unioni alkaa jyvittää tai ehdottaa sitä, että näitä pakolaisia aletaan jakamaan tasaisesti idän ja lännen ja pohjoisen ja etelän välille, niin se itse asiassa se maahanmuuttovastaisuus, mitä täällä Itä-Euroopassa on, niin se on seuraus tämmöistä syvästä eksistentiaalisesta kriisistä, että mitä meidän kulttuurille käy, kun nuoriso lähtee pois ja sitten Eurooppa tuo tilalle vaan muslimeita tai muusta kulttuurista olevia ihmisiä, että se ei ole sinänsä se maahanmuuttovastaisuus on niin kuin semmoisen syvemmän kriisin tämmöinen ilmentymä, mikä siitä tulee. Ja jos samalla tavalla ajattelet, että se pätee mun mielestä tähän niin kuin populismin nousuun laajemmin, että jos sä oot jossain pienpaikkakunnalla, mistä globalisaation seurauksena tehdas lopettaa ja työpaikkojen perässä nuoret lähtee metropoleihin ja sitten sinne pienpaikkakunnalle niin kuin sillä ei ole tulevaisuutta, niin ei tarvitse olla sinänsä kovinkaan fiksu tai kummonen populisti, joka lietsoo sinne paikkaan jäävät ihmiset vastustamaan näitä vanhoja valtapuolueita tai globalisaatiota, minkä seurauksena tämä demografinen niin kuin romahdus ja maasta muutto on tapahtunut. Siis Itä-Euroopastahan lähti sillä, täällä on hyvät luvutkin tässä, sanotaan, että siis Puolasta lähti 2,5 miljoonaa, ja ne on tietysti lähinnä näitä nuoria, jotka lähtee sieltä Länsi-Eurooppaan. Romaniasta lähtee 3,5 miljoonaa ihmistä länteen. Liettuasta lähtee yli 10% sen väestöstä, 0,6 miljoonaa. Ja Itä-Saksahan tyhjenee aika pitkälti Länsi-Saksaan. Eli tässä on todella niin kuin valtava niin kuin Euroopan sisäinen muuttoliike, joka tapahtuu tämän vapaan liikkuvuuden takia. Mä opin aikanaan hyvin selvästi sen, että EU merkitsee 4 vapautta. Ja ne vapaudet olivat siis pääomien, tavaroiden, henkilöiden ja palveluiden vapaa liikkuvuus Euroopassa. Eli kaikki nämä 4 vapautta olivat niin keskeisiä EUn niin kuin tavoitteiden kannalta, ja tätä liberalisointia, joka vaati siis tätä vapautta, sitä tuettiin sekä euron että sitten tämän Schengen-järjestelmän avulla, ja sitten vielä vähän näitä.
Ja kun me ajatellaan tätä 90-luvun ja 2000-luvun kehitystä, niin erillä tavalla mä haastan tuon Heikki Oksasen, joka istuu tuossa edessä, niin kuin joka istui 90-luvun Brysselissä ja katseli tätä järjestelmää, niin vähän sanomaan myöskin omalta osaltaan sitä, että miten sieltä päin katsoen näytti tämä demokratiaprosessin ja talouden prosessin yhteenmeneminen niin kuin sieltä sanoisiko komission silmien kautta. Oletko sanonut siitä jotakin? Sanon tästä asiasta sen takia, että kyllähän tämä oikeusvaltiokriisi on syntynyt sen jälkeen, kun minut on pantu eläkkeelle. Mä olen joutunut eläkkeelle 2012, kun saavutin korkean eläkeiän. Siinä mielessä en pysty mitenkään niitä tunnelmia sen kummemmin välittämään kuin muutkaan sanomalehden lukijat täällä Helsingissä. Mutta ehkä siihen nyt sitten sen, kun sä nyt haastat, niin tietysti seurasinhan tätä laajenemisprosessia heti Maastrichtista joulukuusta 1991 lähtien, jossa oli tietysti meidän kannalta tärkeää, että Suomelle pidettiin ovi avoinna, että Suomi pääsi silloin laajenemisprosessiin mukaan. Sehän ei ollut itsestäänselvä asia ollenkaan. Olin siellä paikalla sillä kokouksessa lehtimiesten joukossa myyränä. Ja saatoin sitä ihan reaaliajassa seurata, kuinka ensin siellä jaettiin lehdistölle sellaista julkilausuman luonnosta, jossa sanottiin ainoastaan Itävalta ja Ruotsi. Ja me sitten saimme sen käsimme ja välitettiin se Helsinkiinkin sitten pikaa. Jotta Helsingistä saatettiin ottaa yhteyttä Bonniin. Ja Saksa hoiti sen asian sitten niin, että sen huippukokouksen julkilausumaan tuli sitten avoin kirjaus siitä, että ovi on auki. Ja se sisälsi se sanonta myöskin Suomen. Ja sitten maaliskuussa, eli noin 3 kuukautta myöhemmin, ja Suomi jätti sitten hakemuksen. No joo, tämä oli nyt vähän meni ohe, mutta on kuitenkin laajenemisprosessia, tuli väkisinkin tässä mieleen. Ja 1993 sitten nämä Kööpenhaminan kriteerit päätettiin tätä itälaajenemista varten. Se tähän väliin vielä on melkein pakko sanoa, että kyllä Saksa oli se moottori tässä sekä meidän ottamisessa pääsemisessä jäseneksi, että sitten tässä laajemmassa Itä-Euroopan laajenemisessa. Ja meidän aikatauluun vaikutti se, että Saksa näki, että se on tämä itälaajeneminen, joka on hoidettava ja se on iso projekti, niin nyt pitää saada ripeästi alta pois nämä EFTA-maat. Tämä on ihan selvä asia ja siellä meidän jäsenyysneuvottelujen loppusuoralla se oli Saksa, joka hoiti sen asian, ei kaikki silloiset jäsenmaat olleet tästä asiasta ihan niin varmoja, että näin pitää menetellä. No, Jarkko nyt kysyi tästä demokratiakehityksestä siellä, niin ei mulle jäänyt mitään niin kuin muistikuvia siitä, etteikö sitten kun jäsenyysneuvottelut Itä-Euroopan kanssa, Itä-Euroopan maiden kanssa käytiin, jotka siis kestivät 10 vuotta sieltä Kööpenhaminan kriteereistä vuoteen 2004, jolloin ne tuli jäseniksi, joka siis oli se tapa, jolla EU ohjasi sitä sekä taloudellista että kaikkia muutakin kehitystä. Ja sitten kun ne tuli jäseniksi, niin kaikkihan tuntui sitten sujuvan suht hyvin, että päätän nyt sen siihen, että sitten nämä Puolan ja Unkarin ryppyilyt tuli vasta sen jälkeen, kun mä lähdin siltä pois. No niin, annetaan Heikille kuitenkin vapautus tästä, että hän olisi ollut syyllinen tähän Brysselin päässä tähän
poliittisen kehityksen, joka nyt siitä on viime vuosien aikaa tullut. Niin kuin mä sanoin, niin me lähdimme liikkeelle siitä, että ensin tulee tämä maailmanlaajuinen talouskriisi, joka lähtee 2008 Yhdysvalloista liikkeelle ja heilahtaa sitten tänne Suomeen tai koko EU-alueelle ja sitten myöskin Suomeen. Ja sitä seuraa sitten tämä pakolaisvirta, joka tulee silloin 2015 yhtäkkiä suurina piirteinä, mutta sitten seuraa niin kuin se jo aloitti tämän keskustelun, hiukan tämä oikeusvaltiokriisi. Eli sitten tulee näkyviin niin kuin tämä vastakkainasettelut, voimakkaat vastakkainasettelut niin kuin Euroopan sisällä siitä, voidaanko lähteä liikkeelle niin, että jaetaan niin kuin tämä pakolaisaalto jäsenmaiden kesken vai ei. Ja siitähän ei ole päästä sopimukseen. Että se on yksi tämmöinen selkeä piirre siellä tällä hetkellä olevassa niin kuin suuressa erimielisyydessä itäisen alueen ja läntisen alueen välillä, tai oikeastaan etelän ja pohjoisenkin välillä, koska eihän pohjoinenkaan ole suostunut ottava vastaan samalla tavalla, kun se taakka siirtyy sieltä Välimeren toiselta puolelta, tai Turkista tänne kohti Eurooppaa. Ja tämähän on ratkaisematon kysymys, ja se ratkaisematon kysymys jää edelleen avoimeksi tässä vaiheessa. Haluatko siitä vielä sanoa jotakin? No joo, sen verran. Nyt on paljon tämmöisiä, nyt on suuri, että nykyinen vuosi ja kohta päättyvä vuosi on ollut erittäin tärkeä Euroopan unionille niin kuin monessakin mielessä. Nyt on monta transitioa menossa, että tosiaankin nyt kesällä eurovaalien jälkeen oli nämä maratonkokoukset, missä piti siis kerralla päättää Euroopan komission johtaja, Euroopan keskuspankin johtaja, Euroopan neuvoston johtaja ja sitten vielä tämä ylempi korkea edustaja. Ja se toi esiin myös niin kuin Euroopan parlamentin ja Euroopan neuvoston tämmöisen hankauksen, kun oli vaalit alla ja oli näitä kärkiehdokkaita ynnä muita, mutta että sen lisäksi tässä on Brexit ja sitten vielä seuraava 7-vuotisbudjetti ja nämä kaikki nivoutuu siihen, että jokainen tärkeä instituutio, niin niiden johtaja tulee vaihtumaan. Euroopan keskuspankin johtaja Christine Lagarde on jo astunut uusiin tehtäviin, mutta myös Eurooppa-neuvoston johtaja vaihtuu, Euroopan komission johtaja vaihtuu, ja sitten komission myötä tulee myös tämä korkea edustaja, niin niissä pitää sitten alkaa ratkaisemaan, miten Euroopan unioni suhtautuu esimerkiksi tähän oikeusvaltioperiaatteeseen, sen kunnioittamiseen, ja kuten jo äsken sanoin, niin mä oon itse hyvin skeptinen siitä, tai että mä jaan tämän Miklossin huolen, että pelkästään näillä koheesiorahojen jakamisella tuskin tätä oikeusvaltioperiaatetta kovinkaan tehokkaasti puolustetaan. Ja se suuri ongelma on se, että artikla 7, jonka nojalla ajateltiin, että jos on sitten jäsenmaita, jotka ei kunnioita EU:n perusarvoja, niin heitä voidaan rangaista viemällä näitä koheesiorahoja pois tai viemällä poliittista päätäntävaltaa, äänioikeus pois. Ja silloin kun se kirjoitettiin, niin ei tullut mieleen, että voisikin muodostua tämmöisiä erimielisten maiden blokkeja. Että kun tämä artikla 7 ja siellä tämä äänioikeuden poisvieminen, niin se edellyttää yksimielisyyttä. Niin yhtäkkiä me ollaankin tilanteessa, jossa on esimerkiksi Visegrad-maat, jotka keskenään vastustaa tätä Länsi-Euroopasta saneltavaa tämmöistä liberaalia oikeusvaltioperiaatetta, niin tässä ollaan sen ongelma edessä, että periaatteessa jos Euroopan unioni haluaisi aggressiivisesti vastata tähän kehitykseen, niin perussopimukset pitäisi aukaista silleen, että tämä yksimielisyysperiaate poistetaan sieltä ja sillä tavalla sitten koko nämä kaikki vastaan hangoittelevat maat voidaan jättää ulkokehälle, mutta se, tällä hetkellä se ei ole mahdollista ja sinänsä, että se tulee olemaan näiden tulevien Euroopan tärkeiden instituutioiden johtajien tehtävä ratkaista tämä kysymys. Mutta sitten tässä on vielä semmoinen tilanne, että Ursula von der Leyen, joka tulee olemaan komission uusi johtaja, niin hän on erittäin heikossa asemassa, että
parlamentissa ei ole enää konservatiivia ja sosiaalidemokraattien enemmistöä. Hän joutuu hakemaan tukea vuoroin näiltä Itä-Euroopan konservatiiveilta ja vuoroin sitten taas Länsi-Euroopan tämmöisiltä änkyrävihreiltä, eli niin kuin poliittisen laidan eri ääripäistä. Hänellä ei ole toimivaa enemmistöä. Tämä on ensimmäinen asia, mikä tekee hänestä heikon, mutta sitten myös tämä koko nimitysprosessi ajoi Euroopan parlamentin ja Euroopan neuvoston riitoihin ja myös niin kuin Euroopan neuvoston sisällä erilaisia ongelmia, että Emmanuel Macron oikeastaan voitti kaikissa näissä nimityksissä, mitä tehtiin, mutta sitten sekin johti siihen, että EPP, Euroopan kansanpuolue, kosti Macronille sen, että että Macron pelasi pois tämän Manfred Weberin, eli kansanpuolueen kärkiehdokkaan, ja he sitten pelasivat pois Sylvi Goulardin, oikein niin kuin hampaat veressä kostivat Macronille, että kun aikaisemmin parlamentti on tiputellut Itä-Euroopan näitä komissaariehokkaita, niin nyt ensimmäistä kertaa oikein näkyvästi Ranskan ehdokas pudotettiin, ja sitten se johti siihen, että Emmanuel Macron taas haukkui Ursula von der Leyen ja sanoi, että hän antoi kyllä enempikin nimivaihtoehtoja ja varoitti, että Goulard on kaikista helpoin maali, että ja julkisesti ryöpytti Ursula von der Leyen ja siitä, että miksi sä tämän henkilön menit nimeämään. Mutta miten tämä liittyy siihen? Tämä liittyy siihen, että Ursula von der Leyen tulee olemaan täysin erilainen komissaari, ja mä luulen, että tai komission johtaja, ja hän on semmoisessa tilanteessa, jossa hän ei voi yhtä tehokkaasti, tai hän ei voi samalla tavalla uhota komission johtajana kuin Jean-Claude Juncker vielä pystyy, ja kovistelemaan oikeusvaltioperiaatteesta esimerkiksi Itä-Eurooppaa ja kovistelemaan Italiaa liian löysästä taloudenhoidosta ja niin edelleen. Että hänellä on niin kuin kaikki työ siinä ylipäätään, että hän pitää pelin kasassa. Ja mä luulen, että tämä kovistelu oikeusvaltioperiaatteen suhteen niin tulee vähenemään lähivuosina. Mä luen tästä kirjasta Ivan Krastev, niin kuin sivulta 42 yhden pienen pätkän tässä, joka kuvaa hyvin tätä hänen näkemystänsä. Sä sanot, että hän on niin kuin johtava tutkija tällä alueella, niin hän sanoi, että viime kädessä Itä ja Länttä jakaa keskieurooppalaisten syvä epäluulo kosmopoliittista ajattelutapaa vastaan. Itä-Euroopalla ei ole siirtomaahistoriaa, ja sen vuoksi sieltä puuttuu syyllisyyden tunte, mutta myös jaettu kohtalon yhteys, joka usein kuuluu kolonialistisiin kohtaamisiin. Kosmopoliittisen ajattelun torjunta näkyy selvästi itä-eurooppalaisten äänestäjien halukkuuteen antaa tukensa nativistiselle politiikalle, joiden keskeinen ansio on se, että he eivät ole kiinnostuneita ulkomaailmasta, eivät puhu vieraita kieliä, eivät piittaa muista kulttuureista, eivätkä vieraille Brysselissä. Puolan entinen ulkoministeri, se on vähän vaikea nimittää, Vaszczykowski, puhui monen itä-eurooppalaisen puolesta, kun hän torjui EU-tyylisen liberalismin sanomalla sen olevan, ja nyt lainaus suoraan häneltä, kulttuurien ja rotujen sekoitus, pyöräilijöiden ja kasvissyöjien maailma, jossa käytetään vain uusiutuvaa energiaa ja kamppaillaan kaikkia uskonnollisuuden merkkejä vastaan. Tällä tavalla hän kuvaa siis EU-tyylisen liberalismin. Ja jos tämä on se vastavirta, jota vastaan niin kuin Itä-Euroopan kansakunnat äänestävät selvästi, niin se on aika selvästi vastaan sitä liberalistista vihreätä Eurooppaa, jota tällä hetkellä monet Länsi-Euroopassa ovat sen puolesta puhumassa. Et minusta siinä, mä luin tätä kirjaa, mä oikein ajattelin, että ihan totta, näinkö se on niin kuin näkyvissä tämä niin kuin kahtia jakautuneen tässä, että kielikin puhuu niin kuin niin selkeästi tämän kaksijakoisuuden puolesta. Et tällä tavalla niin kuin voi sanoa, että ei varmaan ole helppoa tietä kohti tätä oikeusvaltiojärjestelmää tässä mielessä. Mutta mä ajattelin, että me mennään vielä yhteen ulottuvuuteen, joka on
aika selvästi ollut jakamassa myöskin tällä hetkellä Itä- ja Länsi- tai EU-ta itään ja länteen. Ja se on tietysti tämä liberalismin kriisi ikään kuin sen vuoksi, että jos ajatellaan niin kuin sitä, että EU on ollut nytten lähtökohtaisesti talouspoliittinen mahti. Sitähän se on ollut koko aikansa ja se on ikään kuin vahvistanut omaa talouspoliittista niin kuin, ja taloudellista valtaansa globaalissa maailmassa. Se on yksi suurimpia kansantalouksia niin kuin tässä mielessä ja se pystyy kilpailemaan USA:n, Kiinan ja Venäjän kanssa. Venäjä on niin kuin pikkuvaltio kansantaloudessa mielessä tässä suhteessa. Niin se on ollut sen varsinainen ase. Nyt kun sitä puuttuu sitten kuitenkin tämä puolustusulottuvuus, sitä puuttuu budjettiulottuvuus, että sillä ei ole valtiovarainministeriö, sillä on EKP, joka on siis Euroopan keskuspankki, joka on ongelmainen, niin kuin sä sanoit tässä. Ja sen ikään kuin tämmöinen poliittinen ulottuvuus on aika heikko tällä hetkellä. Silloin ulkoasian sihteeri, mutta silloin komissio, joka joutui jakamaan valtansa niin kuin aika selvästi Eurooppa-neuvoston kanssa, eli valtioiden välisen yhteistyöelimen kanssa. Meillä ei ole siis federatiivista Eurooppaa, vaan meillä on valtioiden liitto oleva Eurooppa. Ja tämä ikään kuin jakauma, joka Euroopassa on, vallan jakauma, merkitsee sitä, että se on erillä tavalla heikko tässä ulottuvuudessa niin kuin suhteessa näihin selviin vahvoihin valtioihin, jotka ovat johtajavaltaisia, niin kuin tällä hetkellä Yhdysvallat ja Kiina ja Venäjä, kaikki kolme ovat. Ja tämä nyt ikään kuin tämän taloudellisen Euroopan niin kuin valta ikään kuin on tässä nyt sitten vapisemassa. Ja siitä muutama sana sinulta. Joo. Tosiaankin siis koko maailman talous ajautui semmoiseen kummalliseen tilaan tai limboon finanssikriisin myötä 10 vuotta sitten. Ja tämä oletus tämmöisestä läntisen demokraattisen liberalismin voittokulusta ja noususta loppui siihen. Ja sen jälkeen oikeastaan on ollut hyvin matalaa kasvu sekä Länsi-Euroopassa että sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa, että läntisessä maailmassa. Ja tässä tulee esiin tämmöisiä erilaisia riippuvuuksia. Koko maailman talous tällä hetkellä on riippuvainen Kiinan kommunistisesta puolueesta, Kiinan kommunistisen puolueen elvytyksestä, mutta myös suurten keskuspankkien elvytyksestä. Et meillä on tosiaankin tilanne, jossa keskuspankit on pitäneet korot nollassa nyt 10 vuotta, ja se on siis historiallinen markkinainterventio, jonka kanssa tullaan elämään vielä vuosikymmenet, jos ei niinku, valuuttajärjestelmät romahda ennen sitä. Että kun puhutaan paljon, että milloin ollaan Kreikan tiellä tai Zimbabwen tiellä tai Venezuelan tiellä, niin oikea tämmöinen tievertaus on Japanin tie, jossa on 90-luvun alusta asti oltu tilanteessa, jossa on matala kasvu, matala inflaatio, suuret keskuspankkien interventiot päällä. Niin suuri kysymys tälle liberalismille niin pelkästään taloudelliselta aspektilta on se, että miten vältetään Japanin nämä menetetyt vuosikymmenet ja siihen liittyvät negatiiviset ilmiöt, poliittiset negatiiviset kerrannaisvaikutukset. Mutta todellakin tämä liberalismin kriisi, se, että se ei taloudellisesti enää nouse, oli paljon helpompi viedä integraatiota eteenpäin kuin talous kasvoi ja kaikki oli huoletonta, mutta että finanssikriisin jälkeen, kun se alkoi 2008, niin siitä hetkestä lähtien protektionismi ja globalisaatio koki kovan kolauksen, että protektionismi ja nämä kauppasodat ei liity vaan Donald Trumpiin tai Brexittiin, vaan että jo 2008, jos listataan maailman maat, mitä ne on tehnyt, jos katsotaan toimet, mitkä on vapauttaneet kauppaa, poistaneet kaupan esteitä globaalisti, ja sitten katsotaan toimet, missä on lisätty kaupan esteitä, niin olisikohan, muistaakseni se on Brasilia, Marokko ja Saudi-Arabia, jotka on 3 maata finanssikriisin jälkeen, jotka on tehneet enemmän reformeja, jossa on
poistettu kaupan esteitä kuin lisätty niitä. Eli ihan globaalisti on alkanut tämmöinen uusi kausi finanssikriisin jälkeen, jolle on leimallista riippuvaisuus kommunistisesta puolueesta ja keskuspankeista, mutta leimallista myös omien intressien tukeminen. Ja tämä on se ydinkysymys, että miten tästä eteenpäin mennään. Ja, toisella tavalla Eurooppa on vielä riippuvainen, että se on puolustuksellisesti riippuvainen Natosta. Ja sitten toisaalta myös kilpailukyvyn merkittävä tekijä on esimerkiksi energia Venäjältä, mitä tulee. Että millä tavalla EU voi sitten näiden omine poliittisine jakoineen nousta suvereeniksi tässä tilanteessa, niin se on erittäin vaikea kysymys. Nythän on paljon mielenkiintoista keskustelua. Esimerkiksi nyt kun oli tämä Macronin tämä aivokuollut, NATOn aivokuollut haastattelu, jossa Macron tavallaan on Macron on siitä hieno, vaikka hänen kanssaan ei kaikesta olisi samaa mieltä, niin hän on mun mielestä hieno eurooppalainen poliitikko siinä mielessä, että hän vielä uskaltaa ajatella ääneen, tuoda asioita, ongelmia esiin ja tarjota niihin ratkaisuja, vaikka ne eivät olisikaan realistisia, niin se on ollut surullista tällä hetkellä tämän viimeisen 10 vuoden aikana, että kun on nationalismi lisääntynyt ynnä muuta, että poliitikot on lakanneet esittämästä reformeja, lakanneet puhumasta näistä suurista ongelmista ja lakanneet esittämästä ratkaisuja niihin. Että siinä mielessä toivon, että tämmöisiä Macronin kaltaisia ääneen ajattelijoita tulee enempikin, mutta että mikä tässä Macronin aivokuollut haastattelun ydin oli se, että Macron sanoi, että pitää hylätä tämmöinen saksalainen talousfiksaatio perustuva integraatio ja Saksan johtama tämmöinen taloudellinen yhteistyö ja sitten korvata se tämmöisellä turvallisuuspoliittisella ranskalaisella Ranskan johtamalla Euroopalla. Että tavallaan Macron on niin kuin tämmöinen 2000-luvun uudelleen syntynyt Charles de Gaulle. Tämä oli tämmöinen gaullistinen kaapista tulo, mikä Macronilla oli tässä aivokuollut haastattelussa. Ja siitä niin kuin sisällöstä voidaan olla montaa mieltä, mutta että mä pidän niin kuin erittäin huolestuttavana tässä liberalismin kriisissä ja toisaalta näiden niin kuin konservatiivipuolueiden tai nationalististen puolueiden kannatuksessa sitä, että nämä vanhat keskusta oikeistolaiset ja keskusta vasemmistolaiset puolueet ei uskalla enää esittää reformeja, ei uskalla puhua Euroopasta, ei uskalla ylipäätään esittää ratkaisuja, vaan ennemminkin peesataan näitä puolueita ja yritetään varmistella tai yritetään estää omien puolueiden ja omien kannatuslukujen lasku sillä, että viedään sitä poliittista keskustaa niiden mukana oikealle, mutta myös omaksutaan tämmöinen kansallisista intresseistä lähtevä politiikan teko. Ja siinä mielessä on nyt mielenkiintoista nähdä, että hyvin todennäköisesti Emmanuel Macron tulee olemaan Ranskan presidentti vuoteen 2027, jos ei nyt mitään kummallista Ranskassa tapahdu. Ja sitten taas Merkel tulee poistumaan viimeistään 2021, mitä tapahtuu Saksassa seuraavien vuosien aikana, minkälainen tulee olemaan tämä Merkelin koalition viimeiset vuodet ja minkälainen taistelu kristillisdemokraateissa alkaa seuraavasta kansleriehokkaasta ja miten tämä kaikki vaikuttaa Saksan ja Ranskan yhteistyöhön, että oikeastaan niin mun mielestä jos Euroopan unioni se lähti siitä, että pyritään niin kuin takaamaan se silta, joka ei romahda näiden maiden välillä, niin tällä hetkellä Eurooppa tarvii enemmän kuin koskaan Saksan ja Ranskan yhteistyötä ja tällä hetkellä näyttää huolestuttavalta, että Saksa vetäytyy, Saksa ajattelee, että se on niin kuin Sveitsi, joka voi istuskella varjoissa ja olla johtamatta Euroopan unionia. Ja sitten toisaalta taas Macron, joka on hyvin loukkaantunut ja on ihan jonkinlaisessa tämmöisessä amok-tilassa, että hän niin kuin vetää sitten taas täysin autonomisesti omaa linjaa vaan ja poispäin Saksasta. Että jos nyt tähän lopetellaan, niin se, että kun Berliinin muuri murtui, niin se vaati tämmöisiä suuria tapoja ajatella uudella tavalla. Siinä tehtiin suuria muutoksia erittäin nopeasti ja mentiin eteenpäin, mutta et nyt jotenkin Merkel ja Saksa niin kuin häkeltyi siihen Berliinin muurin murtumiseen. Tavallaan, että Saksan historia tuli niin kuin Berliinin muurin murtumisessa ja Saksojen yhdistymisessä täydelliseksi, ja sitä vaan alettiin varjella, ja siitä ei olla jotenkin osattu mennä eteenpäin. Että tavallaan toivon, että
tämä Merkelin kausi nopeasti lakkaisi ja Saksassakin taas tulisi poliitikkoja, jotka uskaltaisivat tuota Macronin lailla niin kuin tarjota ratkaisuja meidän aikamme ongelmiin. Joo, kiitos. Tämä oli hyvä lopetus tähän meidän keskeiseen keskusteluun. Mä vielä sanon niin kuin sen vaan, että eräällä tavalla tämän uusliberalistisen talouspolitiikan niin kuin ydin, kun se on ollut niin kuin koko aika niin kuin kilpailutehokkuuden niin kuin vahvistaminen, niin se on eräällä tavalla myöskin ollut niin kuin ongelmainen lopputulokseltaan, koska se on aika monien analyytikkojen mukaan merkinnyt eräällä tavalla tällaisen taloudellisen niin kuin yhteisöllisyyden, solidaarisuuden ja sitoutuneisuuden niin kuin paikallista ja kansallista niin kuin heikkenemistä. Ja tämä on antanut vahvasti voimaa tietysti myöskin näille populistisille liikkeille, ja tätä kautta se on lähtenyt eteenpäin. Niiden voima on niin kuin nimenomaan tässä, vaikka siellä ei mitään muuta niin kuin voimaa olisikaan. Ja tässä mielessä voi sanoa, että tämä taloudellisen liberalismin niin kuin pelkkä tehokkuus ja tuottavuus järjestelmä ei voi olla se, jolla me mennään kohti tulevaisuutta, vaikka se onkin sitten vaikea tämän kulutuskysynnän ja toisaalta niin kuin tämän sanoisiko tämmöisen vihreän liikkeen ja maailman tulevaisuusnäkökulman lämpenemisiä ja kuumenemisilmiöiden kanssa yhteensovittaa. Nyt ehkä tässä vaiheessa on hyvä antaa niin kuin puheenvuoro nyt sitten yleisölle ja keskustella. Se, mikä meillä vielä jäi vastaamatta, jota voisit vielä vähän miettiä, mitä sä sanot niin kuin Brexitin merkityksestä nyt sitten EUn tulevaisuudelle, kun se lähtee sieltä pois. Mutta mä annan tässä puheenvuoroja täällä tänne yleisölle myöskin. Joo, kiitos. Markku Aho. Haluaisin tähän tuoda vielä yhden historiallisen, mutta myöskin nykypäivän näkökulman lisää tähän hyvään analyysiin, mitä teiltä molemmilta tuossa kuulin. Ja se on se, että kun ei pelkästään Neuvostoliitto, vaan kommunistinen järjestelmä sortui, ei vain Berliinin muuri, niin mielestäni Euroopan unionissa tehtiin silloin oikeastaan ainoa eteenpäin katsova ja realistinen valinta kahdesta, oli huono ja hyvä. Me valitsimme sen hyvän, eli nopean integraation vaihtoehdon, jossa Itä-Euroopan maille tarjottiin mahdollisuus integroitua Euroopan unioniin silloin, kun sille oli suurta kysyntää. Missä olisimme nyt, ellei tätä ratkaisua olisi tehty? Sitä ei kukaan tiedä, mutta voisin väittää, että voisin kuvitella, että meillä saattaisi olla nyt itäisessä Euroopassa aika monta Ukrainaa. Olemme välttäneet sen vaihtoehdon, kauhuvaihtoehdon toteutumisen. Että kun tästä nyt mennään eteenpäin, niin minun nähdäkseni Suomen etu myöskin olisi se, että Euroopassa ja Euroopan unionissa vahvistettaisiin voimakkaasti kansalaisten Eurooppa-ajattelua tämän vahvan taloudellisen integraation myötä. Nämä kaksi puolia mielestäni onnistuneena voisivat hyvinkin tukea toisiaan, eikä niitä pitäisi millään tavalla nähdä toistensa vastakohtina. Moikka, Maria Vaalavuo. Kiitos tästä keskustelusta ja kiitos tästä erinomaisesta kirjasta myös. Nämä monet näistä kriiseistä, niin kuin näistä tulee esille jonkinnäköinen elintasoerot tai sosiaaliseen ulottuvuuteen liittyvät kysymykset, mutta aika vähän tässä kirjassa kuitenkin viitataan hyvinvointivaltioon ja siihen, että miten EUlla on mahdollisuus kehittää ehkä sosiaalisia oloja ympäri Eurooppaa. Ja siitä ehkä kysymyksenä, että onko hyvinvointivaltio uhka vai mahdollisuus EU:n kehittämiselle? Joo,
Joo, kiitos. Munkin puolesta on ollut tosi kiintoisaa seurata tätä. En ole lukenut tuota kirjaa ja siksipä kysynkin, että kuinka paljon tai onko missään artikkelissa pohdittu sitä, että me ollaan suuren murroksen edessä juuri sen takia, jota tässä mainittiin, että luonto saastuu ja me ei voida enää elää niin kuin samalla tavalla tuhlaten ja kuluttaen. Että, eli se koko läntinen tai ylipäätänsä koko globaali talous niin täytyisi muuttaa eri tavalla niin kuin toimivaksi. Minusta se on suurin tuota riski, jos me ei siinä onnistuta, niin eipä meillä ole tulevaisuutta ylipäätänsäkään, jos mä olen oikein ymmärtänyt tiedemiesten uhkakuvia ilmastonmuutoksesta. Jos näihin vastaan. Kiitos kaikista kysymyksistä ja huomioista, erittäin tärkeitä. Koitan lyhyesti järjestyksessä vastata, että se on kiinnostava kysymys, että mitä Itä-Blokin maille olisi tapahtunut, jos ne ei olisi liittynyt Euroopan unioniin. En ole törmännyt semmoisiin kontrafaktuaaleihin tai tämmöisiin vaihtoehtohistorioihin, mutta se on ihan hyvä arvaus, että varmaan tämmöisiä Ukrainan kaltaisia maita olisi enempi. Toisaalta mikä esimerkiksi tämän Krastevin huomio on se, että se lupausten pettäminen kylmän sodan jälkeen ja sitten nimenomaan tämä maastamuutto ja länteen meneminen on ollut niin kuin vahvoja näiden maiden nationalistisen, EU-vastaisen, tämmöisen autoritaarisen kehityksen luojia. Mutta se on avoin kysymys ja se keskustelu varmasti jatkuu pitkään, että mitä olisi tapahtunut. Yksi tekijähän myös, miksi Brexit tapahtui, niin on nimenomaan nämä puolalaiset raksatyötekijät, että myös se kontrafaktuaali, että olisiko ilman itälaajenemista Brexittiä esimerkiksi tapahtunut, sitäkään ei tiedetä, mutta että se tiedetään, että nyt niin kuin jälkeenpäin on tietenkin helppo olla jälkiviisas, että monet asiat siinä olisi voinut tehdä paremmin siinä itälaajenemisessa, että se vauhti oli niin, vaikka se oli tavallaan, mitä itsekin sanoit, siinä missattiin momentti, mutta se oli myös tavallaan liian nopea. Että tuossa toi Miklossikin sanoi, että se tapahtui samaan aikaan liian myöhään ja liian nopeasti. Että se oli hurja se muutos, mitä silloin tapahtui. Sitten hyvinvointivaltiosta. Niin tosiaan tässä, tai molempiin näihin jälkimmäisiin kysymyksiin, niin tässä ei ole erikseen artikkeleita hyvinvointivaltiosta, eikä myöskään eriarvoisuudesta, eikä ympäristöstä, että ne on ehdottomasti tämän kirjan heikkouksia. Se liittyy ennen kaikkea siihen, että miten tämä Euroopan unioni on rakennettu, että se on valtioiden liitto eikä liittovaltio. Nyt on tällä hetkellä seuraavat budjettineuvottelut päällä, niistä pitäisi ensi kevääseen mennessä sopia, ja Euroopan unionin yhteenlaskettu budjetti on prosentin koko Euroopan unioni bruttokansantuotteesta. Esimerkiksi Yhdysvaltain liittovaltion budjetti on 20% suhteessa bruttokansantuotteeseen. Ja kaikki tämä Euroopan unionin budjetti, mikä on, niin siitä yli 80% on näitä koheesiorahoja. Ja sitten toinen puolisko siitä on maataloustukia. Se on ollut tietoinen, nimenomaan poliittinen valinta, että jäsenmaat ovat säilyttäneet itsellään verotusoikeuden. Euroopan unionille ei olla haluttu antaa verotusoikeutta, se ei saa ottaa velkaa eikä se saa tehdä ylijäämää, eli se pidetään tämmöisenä hyvin pienenä. Silloin kun Maastrichtin sopimus tehtiin ja sovittiin eurosta, niin jo silloin heti, kun nämä asiakirjat tuli julki, niin esitettiin hyvin laaja kritiikki esimerkiksi euron suhteen, että samaan aikaan nämä euroa käyttävät maat menettää rahapoliittisen suvereniteetin, niille asetetaan näitä finanssipoliittisia rajoitteita, ne ei voi enää toimia suvereneiden valtioiden kaltaisesti, mutta samaan aikaan ei luoda mitään euroalueen omaa keskushallintoa tai valtiovarainministeriötä, mitään keskushallintoa, että se on Euroopan unioni ja Euroopan talous- ja rahaliitto on rakennettu sellaisella idealla, että ne on tämmöisiä, ei edes yövartijavaltioita, vaan vielä vähempi jotain, niin kuin, että se idea on erittäin tämmöinen raaka markkinaliberalismi ja tämmöinen laissez-faire-ajattelu, joka oli silloin
muodikasta 90-luvulla, että valtio vetäytyy, poistaa vaan näitä kaikkein räikeimpiä ongelmia, mutta että sinänsä markkinat on se, joka luo kasvun, joka luo hyvinvoinnin. Ja tämä on se suuri ongelma näissä Euroopan unionin instituutiossa, mitä ne ei tällä hetkellä, tai mikä on edessä, että mihin kysymykseen pitää ratkaista. Että se on erittäin laaja konsensus tutkijoiden kesken, että ongelma ei ole pelkästään tällä hetkellä matala kasvu ja siihen liittyvä protektionismi, vaan myös ympäristöasiat ja sosiaalinen eriarvoisuus. Ja se, että miten, se on poliittinen suuri kysymys, että halutaanko niihin, että jokainen jäsenmaa vastaa niihin yksikseen omalla budjettisuvereniteetilla vai pyritäänkö luomaan jotain suurempaa EU:ta, joka siihen vastaa, mutta tällä prosentin bruttokansantuotteesta olevalla budjetilla siihen ei voida vastata. Että se on vaan tätä koheesiorahaa ja maataloustukea. Ja tällä hetkellä Euroopan unionille annetaan uusia velvollisuuksia liittyen vaikka ulkorajojen valvontaan, pakolaispolitiikkaan, mutta sitten keskustelu käydään siitä, että onko Euroopan unionin seuraava budjetti 1,03 vai 1,08 vai 1,11%, kun se vaatisi niin kuin aluksi vähintään tuplaamista ja moninkertaistamista, jotta Euroopan unioni jotta se pystyisi kasvaa samalla tavalla suvereeniksi kuin kilpailijat. Että se niin kuin tuplaaminenkin olisi erittäin pientä, mutta se on vaan jotenkin mielestäni huvittavaa, että Suomessa on paljon puolueita, jotka erottautuu esimerkiksi perussuomalaisista sillä, että ne sanoo, että he ovat erittäin Eurooppa-myönteisiä, mutta sitten tämmöiset toimet, institutionaaliset toimet, niihin ei haluta ryhtyä. Että oliko se, että Petteri Orpo just viikonloppuna arvosteli, että Suomen esitys on vaan 1,08%, ja sitten kuitenkin, että tämä parlamentin esittämä 1,3% aivan liikaa, että kokoomuksen mukaan oikea budjetti olisi 1,11%, että puhutaan niin kuin aivan desimaalista ja kymmenisosista, että se on se niin kuin, miten sanotaan, eurooppalaisuuden liikkumavara, ja niin kauan kuin siinä sfäärissä pyöritään, niin on vaikea nähdä, että Euroopan unioni kehittyisi tällaiseksi hyvinvointivaltioksi tai sitten määrätietoisesti puuttuisi eriarvoisuuteen tai tekisi tämmöisiä merkittäviä ympäristötoimia. Mä vielä palaan tähän Brexit-kysymykseen. Voitko siihen sanoa sitten joku sano vielä? Joo, no siihen oikeastaan, nythän on vaalit siis 12. päivä joulukuuta ja nykyisten gallupien mukaan, jos nykyiset gallupit pitää, niin Johnson tulee saamaan kyllä erittäin tukeva enemmistö parlamenttiin. Että siellä on 650 vaalipiiriä, joista aina suurin puolue saa edustajia, mutta että Johnson on itse nimennyt ehokkaat ja jokainen Tory-puolue ehokas kannattaa sitä Johnsonin diiliä. Ja sitten se vaalijärjestelmä niin kuin erilaisuudesta johtuu, että se ei ole dehonttisysteemi niin kuin meillä, niin ei voida kääntää niitä kannatusprosentteja suoraan parlamenttipaikoiksi, mutta mikä siinä on oleellista on se ensimmäisen ja toisen puolueen välinen ero. Ja tällä hetkellä gallupeissa ne on noin 10%, jopa enempi. Että jos se vaan säilyy, niin Johnson tulee saamaan erittäin tuntuvan enemmistön, ja kun hän on nimennyt sinne ehokkaita, jotka kannattaa vain tätä diiliä, niin jos nykyiset gallupit pitää, niin todennäköisesti Brexit tapahtuu sitten tammikuun lopussa. On tietenkin vähän hullua tälleen varmana esittää sitä, mutta niin kuin näillä spekseillä niin se on mahdollista tammikuun lopussa. Ja sitten tosiaan siihen liittyy nyt Juncker piti puheensa, jäähyväispuheensa parlamentissa ja Euroopan unioni heti Brexit-kansanäänestyksen jälkeen niin aloitti tämmöisen prosessin, jossa pyrittiin uudistamaan Euroopan unionia ja Junckerin komissio aloitti tämmöisen prosessin, että mitä pitää tehdä Euroopan unionille, mitä sitä pitää kehittää. Niin hän tässä jäähyväispuheessa sanoi, että se prosessi ei johtanut yhtään mihinkään, koska jäsenmaat on täysin erimielisiä siitä, että mikä Euroopan unionin rooli tulee olemaan, miten sitä pitää kehittää ja mihin suuntaan sitä. Että se oli täysin tulokseton prosessi. Että vaikka Brexit oli tämmöinen heräysliike, että tosiaankin suuri talous voi vaan päättää
kansanäänestyksellä lähtee ja että miten siitä miten Euroopan unionin pitäisi reagoida siihen, niin se prosessi ei johtanut mihinkään. Siinä on laajemmin se ongelma, että nimenomaan tämä nationalismi ja kansallismielisyyden nousu, mihin jo viitattiin aikaisemmin, niin semmoinen konsensus Euroopan unionin kehittämisestä on hävinnyt, ja se johtuu siitä, että kansallisesti äänestäjät ei luota omiin poliitikkoihinsa, tulee näitä protestiliikkeitä ja ne ajaa nämä kaikki maat ongelmiin. Tällä hetkellä kaikki Euroopan suuret maat, Saksa, Ranska, Iso-Britannia, Italia, Espanja on poliittisissa kriiseissä, joista me ei tiedetä, että mihin nämä maat tulee menemään. Ja näissä nämä vanhat keskustapuolueet on aivan hätää kärsimässä. Ja se konsensus Euroopan integraatiosta on muuttunut tällaiseksi, tämä nyt on akateemisessa dissensukseksi, että ollaan eri mieltä siitä konsensuksesta ja sen seurauksena myös Euroopan maiden johtajat eivät luota toisiinsa ja ei päästä oikein eteenpäin, mutta että on tietenkin helppo nauraa brittiparlamentille, kun se ei saa mitään päätöksiä aikaan, mutta ei kovin hyvin mene niin kuin tälläkään puolella, eikä ole mitään oikein käsitystä, että minkälaista Euroopan unionia halutaan. Joo, mä oon Tintti Karppinen. Ennen kuin mä esitän sulle varsinaisen kysymyksen, niin mä haluan sanoa, että sinänsä vaikka kuulostaa niin kaunilta aina nämä vapaa markki ja vapaa sitä ja vapaa tätä, niin henkilökohtaisesti olen erinäisiä kertoja todennut, että tämä kaikki vapaa markkinatalous on vienyt meiltä kaiken vapaa-ajan. Nykyään pitää kaikki tehdä itse, mitään ei kannata enää tehdä tässä maassa, vaan kaikkien meidän täytyy huolehtia itse, olla matkatoimistovirkailijoita ja pankkivirkailijoita ja niin edelleen ja niin edelleen, koska kaikki on kilpautettu viimeiseen asti. Mä olen tiivistänyt sen siihen, että yhä harvempien pitää tehdä yhä enemmän työtä, jotta yhä harvemmat saa yhä enemmän rahaa. Ja nämä kaksi samaa harvaa ei ole ne samat ryhmät tietenkään, niin kuin ymmärrämme. Mutta se mun kysymys sulle liittyy siihen, että miten se on mahdollista, että me saataisiin EU toimivaksi, jos kerran jokainen päätös pitää olla niin, että se on kaikkien yksimielisesti hyväksymä, ja ne eivät hyväksy. Miten se voidaan silloin purkaa, kun ne ei tule koskaan hyväksymään jotkut tätä tilannetta? Onko siihen olemassa mitään niin kuin laillista mekanismia? No se laillinen mekanismi on nimenomaan perussopimusten avaaminen, mutta se on erittäin vaikeaa, koska perussopimusten avaaminen vaatii taas yksimielisyyttä sitä, että miten niitä muutetaan. Se vaatii ratifiointeja parlamentissa ja joissain maissa kansanäänestyksiä vielä siitä, että Et se on kiinni nyt ja se on vaikea muuttaa enää tässä vaiheessa. Se on sama kuin YK toimimattomuus, kun niillä on nämä veto-oikeudet. Toinen ratkaisu tietenkin on tämmöinen vapaaehtoisuus, että Wolfgang Schäuble, Saksan legendaarinen valtiovarainministeri ja nyt Bundestagin puhemies, niin esitti 90-luvun alussa, että tämmöiset samanmieliset maat syventää integraatiota vapaaehtoiselta pohjalta ja tekee enempi. Et sillä tavallahan tietenkin voidaan jättää ulkosyrjälle sellaisia maita, jotka eivät kunnioita esimerkiksi perusarvoja, että mennään syvemmälle sitten integraatiossa keskenään muuttamatta näitä sopimuksia, vaan tekemällä siihen rinnalle jotain. Mutta sekin on tietenkin on vaikea nähdä, koska ei ole tämmöistä visiota. Tällä hetkellä ei edes ole keskustelua näistä reformeista. Kukaan ei edes uskalla puhua siitä, että avattaisiin perussopimukset ja muutettaisiin niistä. Että siinä mielessä mä olen iloinen, että Macron uskaltaa niin kuin paukutella joka suuntaan ja niin kuin käydä tätä keskustelua. Että toivottavasti nämä keskusta oikeistolaiset ja vasemmistolaiset puolet, jotka rypeä kriisissä, niin että sieltä tulisi jotain uusia poliitikkoja, jotka näitä asioita uskaltaisi käsitellä. Joo, Ilja Lähtinen, moi, ja kiitos keskustelusta. Mä ajattelin, että mä vielä kysyisin tuosta Venäjästä vähän, kun sitä nyt ei ole tässä niin kuin ihan kauheasti sivuttu, kun on niin kuin jotenkin mielenkiintoista se, että etenkin niin kuin, kun ajattelee näitä populistipuolueita ja etenkin niitä keski-eurooppalaisia populistipuolueita, että sehän on niin kuin jotenkin de facto, ainakin mulla ymmärrys siitä, että siis niiden se politiikka, mitä ne tekee, niin se on niin kuin Venäjän edun mukaista, ja Venäjällä on niin kuin intressi myös tukea sitä, niin paitsi siellä, niin myös niin kuin muuallakin Euroopassa, ja niin kuin ikään kuin ruokkia tällaista EU-vastaisuutta siellä ja täällä.
Mutta sitten tässä on kuitenkin sellainen niinku paradoksi, että nämä kuitenkin on niinku nationalistisia projekteja, joten ajattelisin, että niiden niinku ihan etenkin siellä päin niinku ensimmäinen ajatus olisi se, että pitää estää se, että Venäjä niinku tavallaan kasvattaa vaikutusvaltaa siellä ja joudutaan takaisin johonkin niinku Varsovan liiton meininkiin. Niin tätä vaan niinku tässä niinku pohdiskelin, että onks kuitenkin nyt nähtävissä niinku ikään kuin sellainen kehitys, jossa Venäjä sit kuitenkin tulee kasvattaa niinku vaikutusvaltaansa, ja onks niinku tää ikään kuin vapiseva Eurooppa, niin jos vielä lisää tähän soppaan sen, että niinku USA:n niinku suhde NATOon on niinku jatkuvasti niinku muuttumassa vaikeammaksi, niin onko nähtävissä ikään kuin, niin kuin jotakin Venäjän vaikutusvallan kasvu, ja onko näillä populistipuolueilla mitään niin kuin realistista ajatusta siitä, että ne niin kuin pystyisi välttymään sitten siltä niin kuin, putinismilta omissa maissaan. Kelasin vielä sitä, niin kuin esimerkiksi AfD:ltäkin tuli vähän aikaa sitten se joku ulostulo, missä ne oli hyvin Venäjä-myönteisiä. No, tämä on tällainen niin kuin jotenkin mun mielestä paradoksien kenttä, mitä olisi kiva vähän niin kuin tökkästä tässä vielä. Joo, hyvä ja tärkeä kysymys. Nyt saa kuka tahansa puhua, jolla on paremmin käsitystä tästä, mutta se, että esimerkiksi EUlla on ne Venäjä-sanktiot, jotka liittyy Krimin valtaamiseen. Putin on sanonut, että hän ampuu Krimille enemmän ydinpommin kuin antaa sen pois. Eli ne tulee olemaan maailman tappiin ne sanktiot, jos sitä politiikkaa jatketaan sille niin kuin Krimi-kysymykselle. Macronhan on tuonut esiin, että tätä välejä pitäisi parantaa Venäjään. Ilmeisesti saa vastaansa siinä Saksan Itävalta. Itävalta on tulossa nyt uusi hallitus ja sitten varmaankin myös Hansamaat. En aidosti tiedä, että mikä se suhde, mutta tämä on mielenkiintoinen. EU ja erityisesti Saksahan on riippuvaisia siitä energiasta, ja mikä tulee olemaan sitten se suhde siitä ja mikä se visio on. Mä en ole nähnyt mitään, mä en tiedä sitä, mikä se Macronin visio on siitä välien lämmittämisestä ja mihin se pyrkii. Toisaalta mä en tiedä sitten, että mitä näiden nationalististen tai uusien äärioikeistolaisten puolueiden Venäjän mielisyys on, mä luulen enemmän, että se on tämmöistä trollaamista vaan, että millä vaan voidaan ärsyttää, niin se tehdään. Tietenkin tämä Itävallassa hallitus kaatui tästä kytköksestä, tästä niin kuin feikki lavastetusta tilanteessa, jossa oltiin mahdollisia venäläisellä rahalla ottamaan lehdistöä haltuun ynnä muuta, mutta että hyvä kysymys, mutta en valitettavasti osaa vastata siihen, että en tunne näiden oikeistolaisten puolueiden Venäjä-sympatiosoita ja sitä, että kuinka Venäjä-mielisiä he oikeasti ovat, vai onko se tämmöistä trollaamista. Ja sitten en ole seurannut tätä keskustelua siitä, että miten nämä välien liennytykset pitäisi tehdä ja että millä tavalla se menisi. Mutta jos täällä joku on sitä seurannut, niin toivon, että astuu esiin ja puhuu siitä. Ainakin voi todeta sen, että siis kyllähän Venäjällä sillä tavalla näyttää olevan ekspansiivista ulkopolitiikkaa, että kun se kykeni kuitenkin tunkeutumaan NATO-maa Turkkiin ja myymään sille järjestelmän, niin se on erittäin merkittävä niin kuin tällainen niin kuin merkki siitä, että NATO tässäkin mielessä on syöpymässä jollakin tavalla niin kuin tälle vaikutusvallalle, joka Venäjällä on nyt tällä hetkellä ikään kuin siellä Lähi-idän kautta tulossa. Ja täytyy aina muistaa, että Venäjä on tietysti ydinasevalta, joka on niin kuin merkittävä valta, ja sitähän se on käyttänyt myöskin ikään kuin kielisessä muodossaan uhannut näillä uudella kehittyvillä aseilla, ja tällä hetkellä tämä ydinase järjestelmien niin kuin niitä koskevat niin kuin sopimukset ovat raukeamassa erittäin vaarallisella tavalla, koska se tietysti aina kun sopimukset raukeaa, niin aina tulee mahdollisuus myöskin eskalaation niin kuin tällaisella alueella sitten. Et kyllähän tässä niin kuin EU:lla niin kuin tässä mielessä on myöskin ulkopoliittisesti huolia ihan selvästi näkyvissä. Mä luulen, että
kiitämme lämpimästi kirjan niin kuin toimittajaa ja tekijää, ja tässä olet onnistunut puolustamaan sitä, minkä takia Eurooppa vapisee. Kiitos. Kiitos tosi paljon mielenkiintoista keskustelusta. Myös Jarkolle kiitos tästä. Ja musta tuntuu, että tässä tuli aika monta sellaista aihetta esille, että se osa 2 voisi olla ihan ajankohtainen. Niin, totta. Niin kiitos, Käpylä kiittää. Siellä on jotain eurooppalaista. Niin.